Hyvää päivää. Nyt ostaisessa Nestlen kaakao makuuna karamelli. Täällähän lukee missä se on Finland tuossa. Karamellin makuinen kaakaojuomajauhe. Tää on kuulemma tosi hyvä. Tää jo tässä valmiiksi Coca-Cola-lasiin, niin pitää vielä vähän hämmentää tätä pohjalle jään. Tuoksu on ainakin lupaava. Kaakao ja karamellin tuoksune. Ja sitten ei kun makua. Oho! Hyvä tuo karamellin maku. Tämä maksaa tosiaan Kuopion keskustan S-Marketissa 3,85 € tämä 500 gramman purkki. No tossahan se näkyy se 500 grammaa. Kyllä muuten hintansa väärätti. Tosi hyvä. Hyvä tuo karamellin maku edelleen. Karamellin maku edelleen. Nam. Tosi herkullinen. Mä otan 3 teelusikallista tuota kaakaojuomajauhetta tähän maidon sekkaan. Tai ensin laitan kaakaojuomajauhen tuonne kupin pohjalle ja sitten laitan maitoa. Ja mennään ihan tälle 5/5 tärää, tää on sen verran herkullista. Sinne meni. Palataan taas seuraavalla videolla.